Tervetuloa Matin kanavalle. Tämä on Halloween-spesiaali. Matti, mitä sä teet täällä? Moikka! Mä oon Marre. Tervetuloa mun kanavalle. Tätä spesiaalia varten mä laitoin vähän koristuksia tonne taustaan. Mitäs tykkäät niistä? Jos oot uusi täällä kanavalla, tervetuloa! Mä teen värikästä kässä- ja askartelusisältöä. Oothan sä jo tilannut tän kanavan? Muista, että sä voit liittyä nyt myös jäseneksi mun kanavalle. Tuu mukaan Pomsilaisiin, se maksaa vain euron kuukaudessa. Pomsilaisten jäsenedut sä löydät mun aiemmalta videolta. Tänään me tehdään Halloween-pompomeja. Mä tuun näyttää muutamia eri tekniikoita ja ideoita. Ja näitä valmiita Halloween-pompomeja sä voit sitten käyttää vaikka juhlissa koristeena. Näissä pompomeissa mä tuun käyttämään muutamiakin erilaisia tarvikkeita. Ainakin kartonkia, saksia ja tupsukehikoita. Näiden lisäksi tullaan tarvimaan myös kuumaliimaa, mutta voit yhtä hyvin käyttää vaikka normierikepperiä. Tää pistoolikin on näköjään ihan Halloween teemassa. Tietenkin tarvitaan myös teemaan sopivia karmivan värisiä lankoja. Ensimmäiseksi mä haluan tehdä pompom-hämähäkin. Hämähäkkiä varten sä tarvitset mustaa lankaa. Pompom-hämähäkki on tosi simppeli tehdä. Sä voit käyttää tällaista tupsukehikkoa. Tai sitten ihan yhtä hyvin sä voit tehdä sen pelkästään sun käden avulla. Riippuen vähän, että minkä kokoisen hämähäkin sä haluat tehdä, niin sä voit kierittää joko tämän koko kämmenen ympärille lankaa, tulee tosi iso hämppis. Tai sitten vaikka vaan 2 sormen ympäri tulee vähän pienempi hämppis. Mä ajattelin tehdä nyt semmoisen keskikokoisen hämppiksen, joten kieritetään tätä tämän 3 sormen ympärille. Y, K, K, N, V, Q, 7, 8, 9, 10. Kun oot kieputtanut sormien ympärille noin 80 kierrosta, lankaa on tarpeeksi. Leikataan lanka poikki. Ja sitten tästä samasta langasta otetaan pienempi pätkä. Varovasti vedetään tää koko paketti pois tästä sormien ympäriltä. Asetetaan se tänne langan pätkän keskelle. Ja sitten tehdään napakkasolmu. Mitä kireämmän solmun sä onnistut tekemään, sitä vähemmän sun valmiista tupsusta irtoo lankoja. Sen jälkeen saksien kärjet viedään tänne lenkkien sisään ja leikellään nää auki. Mutta tässä pitää varoa, ettei vaan leikkaa tota lankaa, jolla me just solmittiin tää tupsu. Sitten tästä mustasta on vähän kinkkistä erottaa, mutta koitetaan katsoa, että kaikki noi lenkit tulee avattua. Sä voit jättää pompomin pörröseksi tai trimmata sitä vähän enemmänkin. Mä tykkään jättää nämä pompom-hämähäkit tällaisiksi pörrösiksi, joten ei trimmata enempää. Seuraavaksi tarvitaan piippurassi. Tästä mä aion laittaa tälle hämähäkille jalat. Montako jalkaa tästä yhdestä saa? Y, K, K, N, V. Leikataan piippurassi 8 yhtä pitkään osaan. Sen jälkeen mä siirtelen vähän näitä pompomin lankoja ja teen tonne tollasen kolon. Laitan liimaa piippurassin toiseen päähän ja painan sen kiinni tänne koloon. Hämähäkillä on yhteensä 8 jalkaa, joten laitetaan tälle puolelle 4. Tää on niin pieni, että miten tähän mukaan mahtuu 8 jalkaa. Ja sitten tehdään tänne toiselle puolelle sama homma. Tuossa on se mun kohta, johon mä haluan ne jalat. Yksi. Sitten kun liima on kuivunut, on aika käännellä näiden jalkojen päät tälleen koukkuun. On niin karvaset nämä jalat. Jotkut näistä jaloista voi olla vähän enemmänkin koukussa kuin toiset, niin sit se näyttää enemmän siltä, että se kulkee. Pitäisikö tälle laittaa vielä silmät? Mulla on tällainen rasiallinen erilaisia silmiä. Valitaan täältä jotkut hauskat. Täällä on ihan perinteisiä silmiä. Tai sitten täällä on tällaisia hauskoja, joilla on ripset.
Mä haluan, että tällä hämähäkillä on tällaiset lilat luomet. Nämä silmät on tosi kiva, kun täällä takana on tällainen paperi, joka lähtee irti. Ja sitten näissä on tarra. Tonne tökätään hämppikselle simmut paikalleen. Nämä silmät voi ihan yhtä hyvin myös laittaa liimalla. Tadaa! Tömpä, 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 tömpä. Nyt jos haluaisi, niin tästä voisi ommella vaikka siiman läpi ja laittaa näitä johonkin roikkumaan. Eri kokoisia hämähäkkejä voi kiinnittää myös seinälle tai ilmapalloihin. Hei, tehdäänkö kurpitsa seuraavaksi? Kurpitsapompomin voi tehdä samalla tavalla kädellä, kuten ton hämähäkinkin. Mutta mä haluan nyt käyttää tätä mun suunnittelemaa kehikkoa, jota myydään Kainorin verkkokaupassa. Tällä kehikolla sä pystyt tekemään 5 eri kokoista tupsua. Nämä numerot tässä merkitsee siis, että mikä sen tupsun halkaisija tulee olemaan. Mä haluan tehdä aika ison kurpitsan, joten aion käyttää tätä 65 millistä kehikkoa tähän. Mä avaan vähän täältä kerältä lankaa, niin on helpompi työskennellä. Tähän isoimpaan tupsuun me tarvitaan 150 kierrosta lankaa. Eli ensin viedään lanka tänne kehikon päälle. Mä pidän tästä tälleen peukalolla kiinni ja lähden pyörittämään lankaa tähän ympärille. Sitten tässä samalla pitäisi suurin piirtein pystyä laskemaan, että montako kierrosta sä oot laittanut. Tossa olisi nyt tyylin 10 kierrosta. Ja sitten kierittäessä kannattaa katsoa, että lanka tulee mahdollisimman tasaisesti tähän keskelle, eikä että se tipahtaa liiaksi tänne reunoille tai varsinkaan tänne toisen koon puolelle. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sitten jos sulla on päässyt käymään niin, että tätä lankaa on tippunut tänne, niin nostele ne sitten vaan takas. Sä voit tällä lailla vähän myös liikutella näitä lähemmäs toisiaan. Tossa olisi nyt noin 150 kierrosta. Sen jälkeen me leikataan lanka täältä poikki. Sitten tarvitaan taas pikku pätkä tätä lankaa. Ja se on tarkoitus sitten sujauttaa täältä kehikolle jääneestä kolosta ja sitten täältä välistä. Mä aion tehdä nyt aluksi tähän ihan löysän solmun. Koska näin paksua lankamäärää on tosi vaikea kiristää tiukalle tässä kehikolla, niin mä laitan tähän ihan tämmöisen löysän solmun ja sitten nappaan koko paketin pois tästä kehikolta. Tässä huomaa nyt sen, että jos sä oot kierittänyt tän ihan liian tiukalle, niin sittenhän tää paketti ei tästä tälleen liukkaan irti. Eli kierittäessä kannattaa kierittää vähän löysempiä kierroksia. Sitten kun paketti on irrotettu, me kiristetään tää solmu. Noin, tiukalle. Sitten tehdään ainakin 3 solmua lisää. Tämä metodi on siis hyvin samanlainen kuin siinä, missä kieritettiin käden ympärille. Näiden kehikoiden etu on siinä, että näillä sä saat aina tasalaatuisesti samankokoisia tupsuja. Sitten me lähdetään leikkaamaan täältä nämä lenkit auki. Mut varotaan, ettei leikata taas sitä keskilankaa. Sitten otetaan taas toi ämpäri esille ja vähän leikellään tätä. Nyt kun me tehdään kurpitsaa, niin tästä saa kyllä leikellä semmoisen tasaisemman. Kuten huomaat, niin mä pidän peukaloa tässä ja tavallaan menen aina tämän peukalon mallin mukaan näitä reunoja pyöreämmäksi. Peukusta on tosi helppo ottaa mallia, mutta varathan, et leikkaa sormiin vahingossa. Sitten kun se on leikattu yhteen suuntaan, mä käännän tupsun toisinpäin ja leikkelen vielä toiseen suuntaan. Sitten pöyhitään. Noin. Sitten jotta me saadaan tästä semmonen kurpitsan muotoinen, niin mä leikkaan tämän alaosan vähän tasaisemmaksi. Ja sitten se saa jäädä täältä reunoilta mun mielestä vähän pidemmäksi toi lanka, jotta siihen tulee se kurpitsan muoto. Ja sitten täältä ylhäältä
mä aion leikata vähän tollasta koloa tonne ylös. Koska sinne tulee sitten se kurpitsan vihreä osa. Se vihreä nökö me tehdään taas piippurassista. Laitan liimaa tänne pompomin keskiosaan. Ja sitten painetaan piippurassi sinne kiinni. Nyt pitäisi miettiä, että olisiko joku ton mittainen hyvä. Leikataan piippurassi poikki. Sitten ota esille kynä tai tussi tai vaikka tällainen kuumaliimapötkö. Ja sen ympärille lähdet kierittämään tätä piippurassia. Siitä tulee tämmönen kiemura. Ja kun sä vedät tämän kynän tai liimapötkylän sieltä irti, niin tadaa, sulla on tällainen ihana suikero tässä sun kurpitsassa. Aika ihana! Pompom kurpitsa on valmis. Nyt jos sä haluat, tee sille vielä silmät ja suu. Katsotaanpa millaisen ilmeen mä saan tehtyä tästä pahvista. Leikataan ensinnäkin tällaiset kolmiosilmät sille. Miten me saatais semmonen suu tehtyä? Varmaan niinku jotenkin noin. Tollanen hymyilevä. Ja sitten mä aion leikata tähän tällaiset hampaat. Liimataan nää paikoilleen. Tässä kohtaa sä voit vielä vähän leikellä lyhemmäksi näitä kasvoihin tulevia lankoja. Valmis kurpitsa. Ja näitähän voi sitten tehdä lähes minkä kokoisina tahansa. Kokeillaanko tehdä kummitus seuraavaksi? Kummituksen mä aion tehdä käyttämällä tätä Cloverin tupsukehikkoa. Tupsukehikolta aukeaa 2 lapaa, joiden tulee olla tällä tavalla vastakkain. Kummituksen tekeminen aloitetaan mustalla langalla, jota kieritetään tähän kehikon keskiosaan 8 kierrosta. Tästä tulee kummituksen suu. Leikataan lanka poikki, ihan tuolta tyvestä. Sitten sen jälkeen otetaan tietenkin valkoista. Lähden kierittämään valkoista lankaa kehikolle ihan laidasta laitaan niin, että myös tuo musta kohta peittyy sinne alle. Kierroksia tulee yhteensä noin 70. Kierrosten jälkeen leikataan valkoinen lanka poikki ja otetaan taas musta esille. Nyt on vuorossa kummituksen silmä. Kieritetään kehikon yläosaan 6 kierrosta mustaa. Mitä enemmän mustaa lankaa sä kierität, sitä isompi silmä kummitukselle tulee. Kummituspompomin viimeisessä vaiheessa kieritetään valkoisella langalla tää loppukehikko ihan täyteen lankaa. Mutta koska mä haluan tehdä tästä semmoisen lepattavan näköisen haamun, mä kieritän ensin tän tavallaan kummituksen pään, eli sen kohdan, johon me laitettiin toi silmä ensin. Ja sitten tänne alaosaan, eli sille puolelle, jolle se suu jäi, niin tökätäänkin meidän sormi tänne kehikon ja langan väliin. Tässä voi käyttää myös kynää, mutta mun mielestä tää on kaikista helpoin niin, että mä laitan peukalon tänne. Ja lähden kierittämään lankaa kehikolle niin, että mun peukku jää tänne väliin. Tässä on sitten makuasia, että kuinka pitkän lepatuksen sä haluat sun haamulle. Mitä enemmän lankaa sä laitat, niin sitä tuuheemmaksi se tulee sieltä. Kun kehikko on täynnä, leikataan taas lanka poikki. Ja sitten me laitetaan tää kehikko kiinni. Ja napataan tietenkin toi peukalo tuolta välistä pois. Nyt tää toinen puoli tehdään kokonaan valkoisella. Siitä tulee se kummituksen selkä. Eli tänne laitetaan ihan vaan valkosta. Niin, että tää tulee ihan täyteen. Multa kysytään tosi usein, että mistä tietää, koska tässä kehikossa on tarpeeksi lankaa. Mä annan siihen semmoisen vinkin, että kun laittaa sormen tähän päälle, niin tuolta reiästä ei pitäisi näkyä lainkaan läpi. Eli siinä vaiheessa, kun tuolta ei näy ollenkaan läpi, aletaan olemaan aika lähellä valmista tupsua. Mutta nyt meidän täytyy taas huomioida se, että kun tää laitetaan kiinni, niin se alareuna onkin täällä päässä. Eli tänne on tulossa se kummituksen pää. Tehdäänpä se ensin ihan normaaliin tapaan. Ja sitten me tehdään se peukkutemppu
Eli peukalo laitetaan tänne. Vähän vielä lisää ehkä. Tosta kohdasta peukalo tänne ja sitten kieritetään sen peukalon yli nämä loput langat. Nyt tosiaan, jos mä testaan, että mä laitan sormen tähän päälle, tuolta ei näy yhtikään mitään läpi, eli todella sopivasti on lankaa just nyt. Laitetaan kehikko kiinni, napataan peukku pois ja leikataan lanka tosta poikki. Seuraava vaihe on taas näiden lankalenkkien aukileikkaus, eli sakset menee tonne kehikon ja lankojen väliin ja sieltä me leikellään ne auki. Tässä on myös sellainen vinkki, että kun tämähän aukeaa täältä toisesta päästä, niin langat kannattaa aina laittaa sieltä vastakkaisesta suunnasta tänne, niin silloin se ei pääse nousemaan täältä auki se kehikko silloin, kun sä leikkaat. Ja tästä kun me leikataan, niin me nähdään jo, että sieltä tulee suu ja sieltä tulee silmät esiin. Eli nämä on ne kummituksen silmät, toi on se suu. Tupsu on leikattu auki. Otetaan taas pätkä lankaa, tässä tapauksessa valkoista. Ja se kiepautetaan tänne tupsukehikon keskelle. Mä yleensä laitan tälleen löysästi sen ensin. Sitten otan näistä langanpäistä kiinni ja kiristän. Niin, että se lanka häviää tonne keskelle. Ja sitten tehdään muutama napakka solmu. Nyt jos sä haluat tästä kummituksesta sellaisen, että tän voi laittaa johonkin roikkumaan, niin tänne voi jo valmiiksi solmia tämän sitomisnauhan tänne kummituksen yläosaan. Eli nyt tästä tulee sitten tämä ripustuslenkki tälle kummitukselle. Kun solmu on tehty, voit avata tupsukehikon. Eli ensin aukeaa nämä lavat toiselta puolelta, sitten myös toiselta puolelta. Ja sitten lopulta otetaan näistä keskiosista kiinni ja vedetään ne toisistaan irti. Tässä kohtaa mä tosiaan vedän nämä pitkät pätkät tänne alaspäin. Sitten me lähdetään leikkelemään meidän kummitusta. Nyt pidä huoli, että et leikkaa näitä ripustusnauhoja, jos sä halusit jättää ne. Eli tähän kummituksen trimmaamiseen ei nyt juurikaan päde ne aiemmat vinkit, vaan tää pitää leikellä sellaiseen muotoon, minkä muotoinen sä nyt haluat sun kummituksen olevan. Riippuu vähän siitäkin, mutta semmoisen näköinen, että se olisi semmoinen ylhäältä pyöreä ja sitten alaspäin suippo. Kun mä oon saanut tämän kummituksen muodon vähän hahmoteltua, niin saksen kärjillä mä lähden tökkimään noita mustia kohtia ja muotoilemaan nämä suun ja silmät. No sen muotoisiksi kun mä haluan ne. Mä haluan, että tällä on semmoinen suipposuu, semmoinen Sitten niin kuin näkyy, niin nehän ei ole hirveän siistit, koska nuo langat on niin pitkiä, joten leikataan niistä vähän lyhyemmät. Toi muoto tulee heti paremmin esille, mitä lyhyempi lanka on. Nyt jos sä haluat varmistua, että tämä kummitus pysyy tässä muodossaan, niin siihen voi suihkuttaa vähän hiuslakkaa. Laitetaan tähän ripustuslenkkiin solmu. Valmiin kummituksen voi ripustaa johonkin kummittelemaan. Tehdään vielä toinen tommonen roikkuva juttu, nimittäin pom-pom-lepakko. Mä taidan tehdä tästä liilasta sen lepakon keskiosan. Ihan samalla tavalla kuin äskenkin tehdään yksi pom-pom. Mä aion tehdä taas tällä mun käsitekniikalla. Eli tohon 3 sormen ympärille kieputan noin 80 kierrosta. Sitten leikataan lanka poikki, otetaan pieni pätkä, irrotetaan paketti tuolta sormien ympäriltä ja sitten solmitaan tällä sitomislangalla koko paketti kiinni oikein tiukalle. Noin. Ja nyt koska mä haluan ripustaa tän roikkumaan, niin mä jätän nämä pitkät narut leikkaamatta. Ja taas mä otan mallia tosta mun peukalon pyöreästä muodosta. Tätä voi ihan huoletta tälleen litistää sormien välissä, koska se helpottaa tätä leikkaamista tosi paljon. Pyöritetään tupsua vähän tässä käsien välissä, jotta noi langat pörhööntyy.
Aika hyvältä alkaa näyttää. Ihan pari lankaa mä vielä tuolta siistin. Sitten otetaan pala mustaa pahvia. Sä voit käyttää tässä myös foamia. Sä voit eka piirtää tänne ne lepakon siivet. Ne on tosi helppo tehdä. Ensin leikataan tällainen kaareva muoto. Kas noin. Ja sen jälkeen leikataan täältä kärjestä yksi kaari noin ja toinen ja sitten vielä kolmas. Noin. Ja sitten tää viimeinen jätetään tollanen pieni nökö tonne. Siinä olisi eka lepakon siipi. Sitten kun sä leikkaat toisen, niin sä voitkin käyttää tätä ensimmäistä tässä mallina. Niin tulee sitten 2 suurin piirtein samanlaista. Mun mielestä niiden ei todellakaan ole pakko olla just samanlaisia. Jos sä haluat, että ne on aivan samanlaiset, niin sitten sun kannattaa tietenkin ennen leikkaamista vielä piirtää se tähän pahville. Nauha jää tonne ylöspäin ja tehdään taas tänne sivuille pienet kolot. Ja näihin koloihin me liimataan nämä siivet paikoilleen. Eli liimaa tonne koloon, sitten painetaan tää lepakon siipi sinne kiinni. Ja sitten sen jälkeen sä käännät tän ja painat vähän tästä edestäkin päin, niin se jää tonne sit jämäkästi. Nyt meni vähän liimaa pöytäänkin. Nyt sä varmaan ymmärrät, miksi tää pöytä näyttää näin räjähtäneeltä. Jos sillä olisi tällaiset isot mollottavat silmät, voi usko toi. Onks tää jo liian iso? Mä haluan laittaa nämä isot. Katsotaan minkä näköinen siitä tulee. Ekaksi irrotetaan täältä tää taustatarra. Ja painetaan se paikoilleen. Tadaa! Mitä lepakot sanoo? Tuliks hieno? Nyt tehdään vielä yksi pompom tällä Cloverin tupsukehikolla. Tää on vähän vaativampi juttu. Monsterin silmä. Käytetään siinä jotain täpäköitä värejä. Olisiko vaikka tää violetti, vihreä, ehkä pinkki. Pitäisikö se olla, että sillä monsterilla olisi vaikka vihreä silmä, jonka ympärillä olisi pinkkiä, sitten tulisi valkoista ja liilaa. Olisiko se kiva? Jätetäänkin toi musta pois. Silmän keskusta olisi pinkki. Sitä kieritetään siis ensimmäisenä. Ja sitä laitetaan ihan tähän kehikon keskelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 15 kierrosta. Sen jälkeen leikataan lanka poikki. Seuraavaksi me laitetaan tätä vihreätä. Se ei sama aukene. Eli sit laitetaan vihreätä. Sitä tulee tähän pinkin viereen. 3, 4. Mä laitoin 8 kierrosta tähän viereen. 8 kierrosta tänne toiselle puolelle. Ja sitten vielä tähän päälle niin, että toi pinkki peittyy. Noin. Yhteensä 26 kierrosta. Sitten leikataan taas lanka poikki. Ja laitetaan vielä tätä valkoista. Ja tätäkin me halutaan laittaa taas ihan vähän täältä vihreän reunasta. Valkoista laitetaan 5 kierrosta tänne reunaan. Sitten 30 kierrosta tähän vihreän päälle ja 5 kierrosta taas tänne toiseen reunaan. Leikataan lanka vielä kerran poikki ja loppukehikko me täytetään tällä violetilla sävyllä. Koko kehikko täyteen. Ja kuten huomaat, niin mä laitan aina vähän yli silleen, että se on tosi napakasti tuolla sormessa kiinni, kun sitä testaa. Ja tänne sivuille on tärkeää laittaa lankaa myöskin, niin tulee semmonen muhkea tasainen tupsu. Nyt alkaa näyttää aika hyvältä. Leikataan lanka poikki, laitetaan kehikko kiinni ja tehdään tää toinen puoli. Mutta se me tehdään tietenkin kokonaan tällä violetilla. Sitten kun toinenkin puoli on kieputettu, leikataan lanka poikki, suljetaan kehikko ja sitten on aika leikata tää tupsu auki. Sakset menee taas tonne kehikon ja lankojen väliin.
Mä aloitan leikkaamalla tämän violetin puolen ensin ja sitten katsotaan, että minkälainen monsterin silmä täältä paljastuu. Apua! Tarvitaan taas pätkä lankaa. Kiepautetaan se tänne kehikon keskelle. Vedetään tiukalle ja solmitaan muutama napakka solmu. Sitten voidaan avata tää tupsu. Nyt me halutaan leikata tästä semmonen silmän muotoinen. Eli kuten huomaat, niin mä tässä alkuvaiheessa jo vähän vedän näitä lankoja siihen muotoonsa. Ja sitten lähdetään leikkelemään. Eli tosiaan sitä silmän muotoa lähdetään hahmottelemaan tässä. Noin, nyt me ollaan aika hyvin saatu tähän toi silmän muoto. Hiukan vielä täältä reunasta leikkelen. Saksien kärjellä tai sormilla tai sitten vaikka jollain grillitikulla sä voit vielä sit lopuksi asetella näitä lankoja. Eli lähinnä tarkistaa, että toi valkoinen on tuolla uloimpana ja sitten tulee vihreä ja sitten keskellä toi pinkki. Tässä vaiheessa huomaa yleensä myös sen, että sieltä joku lanka saattaa olla vielä pidempi kuin muut, niin niitä voisit vähän vielä viimeistellä tässä vaiheessa. Ja sitten riippuen vähän käyttötarkoituksesta, että mitä sä aiot tällä mörön silmällä tehdä vai monsterin silmällä, niin tämän takaosan voi jättää joko pyöreäksi tai sitten jos sä haluat, että tää on vaikka jossain seinällä tai liimaat tämän vaikka johonkin asuus, niin leikkaa sitä sitten vähän tasaisemmaksi. Loistavan monsteriasun saat sillä tavalla, että teet tällaisen silmän, sitten ompele täältä kuminauhan läpi, kiinnität sen päähäs ja sit sulla on otsassa tällainen ylimääräinen monsterin silmä. Tällä samalla ohjeella sä voit tehdä ihan tavallisenkin silmän, korvaat vaan nämä monsterivärit, eli laita vaikka tonne keskustaan mustaa, vihreätä, valkoista ja sitten tämähän voisi olla jollain ihonvärillä tai harmaalla tai ruskealla. Riippuu vähän mitä sä sillä silmällä sit aiot tehdä. Kiitos kun katsoit Marren Halloween-spesiaalin. Mä toivon, että sä tykkäsit näistä tämänkertaisista PomPom-tutoriaaleista. Kerro kommenteissa, että vietätkö sä Halloweenia? Ja muista, että aina saa lähettää myös ehdotuksia, mitä sä haluaisit mun tekevän näillä videoilla. Oikein karmaisevaa Halloweenia! Nähdään ensi kerralla. Moikka!